odottaa näitä ratkaisevia hetkiä. Tuomari ruutuu. Siinä Mikko Koivulee. Ja Koivulee Suomen finaaliin! Tervehdys sinne studioon ja katsojille. Olen Antti Jaakkola, yrityksenä on Syngenta. Mukavaa, että pääsitte liittymään meidän seuraan tänne Jaran Kotkaniemen koeruuduille. Täällä meillä on nähtävillä Jaran ja Syngentan yhteistyössä tekemä koe, jossa tarkastellaan uusien ohralajikkeiden alempaa kylvösiemen määrää. Me Syngenta ollaan kasvinjalostaja ja kasvinsuolainen firma, ja me pyritään aina tarjoamaan viljelijöille uusia, parempia työkaluja paremman satotason saavuttamiseksi sekä sen viljelyn taloudellisuuden varmistamiseksi. Ja samalla meidän uskomus on se, että suuri sato on aina myöskin parempi ympäristön kannalta. Yksi näistä keinoista kohti parempaa tulosta on se, että testataan uusien ohralajikkeiden kohdalla alempaa kylvömäärää. Tällöin sertifioidun siemenen käyttö olisi viljelijälle edullisempaa. Tässä kyseisessä kokeessa, mikä on takana, niin me testataan uudella kaksitahoisella Laureate-ohralla hieman totutusta alempaa kylvömäärää. Eli mennään siitä 550 itävää jyvää neliöllä määrästä niin 450 ja 350 jyvää neliöllä kylvömäärään. Ja aikaisempina vuosina, mitä tämä koetta on tehty, niin me ollaan päästy sillä 450 jyvällä per neliö niin samoihin sato- ja laatutuloksiin kuin mitä tällä totutulla normaalilla 550 kappaletta neliöllä. Tässä kokeessa niin me varmistetaan hyvällä riittävällä lannoituksella kylvöaikaan sekä yhdessä jaetulla lannoituksella se, että sillä ohralla on tarpeeksi siellä ravinteita ja panoksia siihen sadon tuottamiseen ja kasvuun. Ja lisäksi viimeinen silaus annetaan vielä Yara Vita-sarjan lehtilannoitteilla, jolla varmistetaan se hivenravinteiden saati. Tässä kokeessa käytetään sertifioitua ja peitattua siementä. Sillä varmistetaan se hyvä ja vahva alkukehitys ilman häiriöitä. Seuraavassa vaiheessa meillä on käytössä kasvunsäädön Modus Evo. Sen kanssa vahvistetaan edelleen juuriston kasvua. Annetaan sille kasville mahdollisuus ottaa sieltä enemmän ravinteita, hiukan enemmän vettä käyttöön. Ja samalla tuetaan pensomista ja estetään myöhemmässä vaiheessa viljan lako. Yhteenvetona voidaan todeta, että lannoitus ja kasvinsuojelu täydentävät toisiaan. Ilman toista, niin se toinenkaan ei toimi kunnolla. Eli silloin kun me annetaan sinne kaikki tarvittavat ravinteet oikeaan aikaan, niin silloin sillä kasvilla on eväät sen parhaan mahdollisen sadon tuottamiseksi. Ja vastaavasti kasvinsuojelulla me pystytään turvaamaan se, että sadon tuottaminen tapahtuu ilman häiriöitä. Silloin ne ravinteet tulee sinne satoon, viljan käyttöön, ne ei valu vesistöön eikä mene mihinkään rikkakasvien käytettäväksi. Lisätietoa tästä kokeesta ja muista aiheista niin löytyy syngenta.fi-sivustolta sekä myöskin meidän Syngenta YouTube-kanavalta Syngenta Suomi YouTube. Kiitos. Tämä tältä erää täältä Kotkaniemestä ja nyt seuraavaksi siirrytään Hauholle. Ole hyvä, Anni.